Olemme murtamassa myyttiä riitelystä. Seurassani on perussuomalaisten nuorten puheenjohtaja, 18-vuotiaana Joensuun kaupunginvaltuustoon noussut Asseri Kinnunen. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Niin Asseri, oletko sinä törmännyt sellaisen asian, mutta itse usein kuulee, että kuntapolitiikka, että sehän on riitelyä ja eihän se kukaan hullu vapaaehtoisesti lähde riitelemään toisten kanssa, käyttämään sen omaa aikansa. Sinä kuitenkin nuorena meillä lähdit, että oliko sinulla tämmöinen riitelyajattelu taustalla? Olen kuullut tämän väitteen kyllä. En ole riitelemään lähtenyt, vaan ihan politiikkaa, kuntapolitiikkaa tekemään. Mutta nyt kohta 4 vuotta on itse valtuustossa istunut, niin ei meillä Joensuussa ainakaan se riitelyksi ole tuntunut koskaan menevän. Että ihan hyvin on pärjätty. Eikö se kuitenkin olla aika vahvasti eri mieltä välillä? Ollaan välillä eri mieltä, mutta silloin keskustellaan asioista eikä riidellä. Politiikkaa kun seuraa, niin telkkarista katsoo, niin eduskunnassa, siellä on vähän välillä tuntuu, että ne vihaa toisiaan ne ihmiset. Onko tämä kunnanvaltuusto samanlaista? No en ole huomannut, että olisi samanlaista, että eduskunnassa on välihuutoja ja huudetaan päälle ja kaupunginvaltuustossa pyydetään puheenvuoroa, pidetään puheenvuoroa ja sen jälkeen seuraava listasta, että se on semmoista samanlaista päälle huutamista. Onko siellä puolueryhmittyn valtuustoryhmien välillä niin semmoista jännitettä? En nyt koe, että mitään jännitettä on sinänsä. Eri puolueet saattaa tehdä esityksiä siellä, jotka sitten saa vain kannatusta omalta puolueelta eikä juuri muilta puolueelta, vaikka siinä on jonkun verran sitä vastakkaisettelua, mutta ei se riitelyä ole Joensuussa ainakaan ollut. Että se, jos valtuustossa ja kokouksessa väitellään, niin se jää sitten sinne, että valtuuston ulkopuolella ihan, ainakin itse on hyvä pata kaikkien kanssa kyllä, kaikkien valtuutettujen kanssa. Varmaan työskentelyvälit on ihan ok, mutta kun ihmisten välisestä toiminnasta on kysymys, niin minkälaista sitten on, että olla valtuutetun kanssa tekemisissä, jonka kanssa ei ole mistään samaa mieltä? No ei siinä sen kummosta, että jos kadulla esimerkiksi tullaan vastaan, niin ihan tervehditään ja vaihdetaan kuulumiset, että ei siinä, ei valtuutetut ole ihmisiä kummempia hekään, että ihan samalla tavalla tullaan keskenään toimeen niin valtuustossa ja valtuuston ulkopuolella. Että. No Asseri, sä oot kuitenkin tehnyt semmoisia aloitteita, mistä kaikki ei ole samaa mieltä, että valtuustossakin päät saattaa joskus vähän pyöriä ja ihmetellä, että mitä sitä kaveri nyt oikein täällä selittää, niin eikö se tunnu pahalta? Eikö se niin kuin jätä sut vähän ulos? Ei se tunnu pahalta, enkä koe, että jäisin ulos. Että minulla on omat mielipiteet, niin kuin muillakin valtuutetuilla on omat mielipiteet. Ja niiden pohjalta sitten toimitaan siellä, että jos teen aloitteen, joka ei saa kannatusta, niin ei minua silti siellä sitten kananmunilla olla kadulla heittelemässä. Että ihan valtuutossa käsitellään asiat ja ei sitä sitten sen jälkeen lynkata missään. Että et ole joutunut riitoihin kansalaisten kanssa? En ole joutunut riitoihin kansalaisten kanssa. Ollaan siis siitä samaa mieltä, että ei ole riitaa. Voidaanko todeta, että myytti on murrettu? Ollaan sitä samaa mieltä ja voidaan todeta, että myytti on murrettu. Kiitokset tästä keskustelusta ja tsemppiä jatko. Kiitoksia.